Moi. Ei unohdeta Ukrainaa. Venäjä jatkaa koko ajan Ukrainan pommittamista, siviilien tappamista, puhumattakaan hyökkäystoiminnasta. Presidentti Sauli Niinistö sanoi Etelä-Afrikassa, josta maasta Etelä-Afrikasta en ymmärrä, miten he koettuaan sorron, kolonialismin ja imperialismin eivät tue Ukrainaa. Presidentti Niinistö siis sanoi siellä, että kaikki pyrkimykset rauhaan ovat tukemisen arvoisia. Kun tähän lausuntoon otti kantaa professori Teivo Teivainen, niin huomasi, miten vaikeata näillä ihmisillä, jotka koko aikuisikänsä ovat olleet Amerikkaa moittimassa ja Amerikkaa vastaan, miten vaikeaa heillä on nyt olla Amerikan kanssa samalla puolella ja olla Venäjää vastaan. Nimittäin Teivo Teivainen sanoi Helsingin Sanomissa pari päivää sitten sanatarkasti seuraavaa. Hyvin tyypillinen reaktio tällaisiin avauksiin Suomessa, tarkoitti tätä Niinistön edellä mainittua lausuntoa, on ollut, että putinistin suu kiinni ja kaikki tuki Ukrainalle, sillä puhe rauhasta pelaa Putinin pussiin, sitaatti kiinni. Siis Teivo Teivainen väittää, että kun puhut rauhan puolesta ja rauhan saavuttamisen tärkeyden puolesta, niin muka sinua syytetään putinistiksi. Käsittämätön väite. Minä puhun rauhan puolesta. Kaikki mun tuntemat ihmiset haluavat rauhaa Ukrainaan. Ja ketään heistä ei ole syytetty putinistiksi. Kysehän on tietysti siitä, että jos puhuu sellaisen rauhan puolesta, jossa Venäjä, tuo kansainvälisen oikeuden rikkoja, tuo hyökkäjä, tuo sotarikosten tekijä, tuo naapurimaata osin miehittävä, jos puhuu sellaisen rauhan puolesta, jossa Venäjä palkittaisi näistä sotarikoksista, tästä hyökkäyksestä, sillä, että se saisi rauhassa pitää osan laittomasti ja brutaalisti miehittämistään Ukrainan alueesta, niin silloin on ihan oikein syyttää siitä, että tuollainen rauha tukisi Venäjää. Ja tuollainen rauha olisi vaarallinen ennakkotapaus. Jos Venäjä saisi palkkion tekemisistään ja saisi sellaisen ennakkotapauksen, että kannattaa hyökätä pienemmän naapurimaan kimppuun, murhata sen ihmisiä, koska sitten loppujen lopuksi tulee sellainen rauha, jossa osa ainakin vallatuista uusista alueista saadaan pitää. Olen viime aikoina BenTV:ssä puhunut siitä, millaisessa kunnossa Marinin vasemmistohallitus jätti asiat seuraajalleen. Minua on syytetty mustamaalauksesta. No, otanpa muutaman otsikon ihan tämän viikon, siis tämän viikon, nyt ollaan perjantaissa, mediasta. Helsingin Sanomat eilen, lainaus. Psykiatrinen hoito ei ole romahtamassa, se on jo romahtanut. STT:n juttu 3 päivän takaa. Sitaatti. Suuret kaupungit arvioivat tarvitsevansa varhaiskasvatukseen yli 9000 korkeakoulutettua ammattilaista lähivuosina. Sitten STT:n juttu, oliko tämä STT:n juttu, joka tapauksessa ammattijärjestö Talentian jäsenilleen tekemän kyselyn perusteella tehty juttu, jossa sanotaan, sitaatti, hyvinvointialueuudistus toi vaikeuksia sosiaalialalle, kaksoispiste, lainaus, touhu tuntuu suurelta sirkukselta, lainaus kiinni. Ja tämä oli siis Talentian tiedotteesta. Eli tältä pohjalta, puhumattakaan siitä valtavasta velkaantumisvauhdista, lähdetään liikkeelle. No nyt sitten uudesta hallituksesta. Miksi kokoomus valitsi perussuomalaiset eikä demareita neuvottelukumppaniksi Säätytalolle ja todennäköisesti uuden hallituksen hallituskumppaniksi? Tämä on hyvä käydä läpi, koska tämä kysymys jakaa tietysti myös kokoomuksen kannattajakuntaa. Asia ei ratkennut vielä vaalituloksessa, mutta totta kai vaalituloksesta kävi se ilmi,
että perussuomalaiset nousivat toiseksi suurimmaksi puolueeksi, demarit jäävät kolmanneksi ja perussuomalaiset saivat suuremman eduskuntaryhmän ja suuremman voiton kuin SDP. Varsinaisesti lopullisesti käytännössä asia ratkesi hallitustunnusteluissa. Nimittäin Sanna Marin demareiden johdossa lähti selvästikin siitä, että hän ei halua viedä puoluettaan yhteistyöhön hallituksessa kokoomuksen kanssa. Näin ei jouduttu edes miettimään, että haluaisiko kokoomus yhteistyötä SDP:n kanssa, koska Marinin ja demareiden vastaukset hallitustunnusteluissa olivat käytännössä vaalisloganien toistamista. Ei oltu valmiita näkemään maan ja talouden tilannekuva sellaisena kuin se oli. Eli se valtava ero kokoomuksen ja SDP:n arviossa maan talouden tilasta ja sen vaatimista toimista, jotta hyvinvointiyhteiskunta voisi olla olemassa myös meidän jälkeemme. Tämä valtava ero näkemyksissä, se säilyi ihan sellaisenaan hallitustunnusteluissa ja olisi käytännössä tehnyt, sanotaan nyt lähes mahdottomaksi, yhteisen näkemyksen löytämiseksi, olisi tehnyt mahdottomaksi yhteisen näkemyksen löytämisen myöskään hallitusneuvotteluissa. No nyt sitten sinne lähtevät kokoomus, perussuomalaiset, ruotsalaiset ja kristilliset. Miten näissä neuvotteluissa käy? Totta kai toivomme ja odotamme, että siitä pohjalta myös hallitusohjelma ja hallitus syntyy. Jos lyhyesti analysoi näiden puolueiden tilannetta. Kokoomus ei herkästi voi tätä hanketta kaataa. Nimittäin jos kokoomus säätytalossa toteaisi, että eihän tästä mitään tule, niin sehän tarkoittaisi, että kokoomus joutuisi kääntymään demareiden puoleen ja sellaisessa tilanteessa meidän neuvotteluasema olisi äärimmäisen huono. No entäs perussuomalaiset? Heidän kohdallaan tilanne on se, että jos he päättäisivät kaataa hankkeen ja lähteä säätytalolta, niin samalla he olisivat sulkeneet itseltään hallitustien, koska ei voi käytännössä kuvitella mitään muuta hallituspohjavaihtoehtoa, jossa perussuomalaiset olisivat mukana. No entäs sitten RKP? Sen osalta on nostettu eniten kysymysmerkkejä. Tässä suhteessa kannattaa kuitenkin muistaa, että RKP on pieni, hyvin vakiintunut puolue, joka on tottunut olemaan hallituksessa. Ja RKP:n lähtö kaataisi koko hankkeen. Siis kyse olisi pelkästään siitä, että RKP ei olisi hallituksessa, vaan kyse olisi siitä, että tätä hallitusta ei syntyisi. Sanon, että RKP:n kynnys marssia säätytalosta ulos ja kaataa tämä hanke on äärettömän korkea. En oikein jaksa siihen uskoa. No entäs kristillisdemokraatit ja Sari Essayah? Sanon lyhyesti, että en usko, että Sari Essayah lähtee säätytalosta kävelemään. Nuoret googlatkaa, mikä vitsi tähän sisältyy. Ei muuta. Moikkaa!